Olen Maija Rissanen. Luen 11-vuotiaan Malak Al-Tarshavin tekstin. Tulenko kuolemaan nälkäisenä kuten kissani? Miau, miau, miau. Katselin ympärilleni ja etsin maukuvaa kissaa. Mutta mistä minä sitä etsisin? Minähän olin kadulla. Ei, en kadulla, vaan kadun jäänteillä. Katu oli aina täynnä elämää ennen tätä hullua sotaa. Mutta nyt se oli pelottava, tyhjä, ahdas ja täynnä pommitusten synnyttämiä kiviä. Minun oli kuljettava sen ohi joka päivä hakiessani vettä säiliööni ja sitten takaisin äidin luokse. Miau, miau, miau. Löysin sen, laihan kissan, joka näytti etsivän jotain. Se haisteli sieltä täältä ja näytti nälkäiseltä. Kutsuin kissaa. Ks, ks, ks. Hän tuli minua kohti ja silitin hänen turkkiaan pienellä kädelläni. Hän tuli lähemmäs ja aloimme jutella kuin vanhat ystävät. Rakas kissani, tunnetko itsesi nälkäiseksi kuten minä? Miau, miau, miau. Olen kuolemaisillani nälkään. Miksi teistä ihmisistä on tullut sellaisia? Missä ovat herkulliset ruokanne tähteet, joita olemme haistelleet, rakastaneet ja nauttineet elääksemme? Miksi kieltäydytte antamasta meille ruokaa? Tulemme kuolemaan nälkäisinä, kaipaamme ruokaa. Silmäni täyttyivät kyynelistä ja sydämeni surusta, kun mietin, mitä sanoisin kissalleni. Miten kertoisin hänelle, että elämme keskellä tappavaa sotaa, ja ettei meillä ole edes tarpeeksi ruokaa itsellemme, saati tähteeksi kissoille? Miten kertoisin hänelle, että talomme tuhottiin ja että nyt asumme teltassa? Miten kertoisin hänelle, että olen menettänyt monta rakastamaani ihmistä? Tulisiko kissani antamaan meille ihmisille anteeksi, jos saisi tietää? Ehkäpä. Päätin kertoa hänelle kaiken. Kissani itki, kun kuulin, että olen yhtä nälissäni kuin hän. Ja hän itki vielä enemmän, kun hän kuuli, että minä ja sisarukseni poimimme ruohoa ja kannoimme sen äidille, jotta hän voisi laittaa meille ruokaa. Halasin kissaani ja itkimme paljon. Molemmat me olimme nälissämme, eikä kumpikaan meistä löytänyt ruokaa. Yhtäkkiä muistin, että minun oli palattava äidin luokse. Minun oli kiirehdittävä, ettei äiti huolestuisi, sanoin kissalle. Sanoin, hei sitten, ja kissa vastasi, miau, miau. Erosimme, mutta hänen äänensä seurasi minua. Yhtäkkiä hänen äänensä katosi ja kuulin vain räjähdyksiä. Pum, pum, pum. Pakenin nopeasti ja katsoin samalla siihen suuntaan, jossa kissani oli, mutta en nähnyt häntä. Huusin niin lujaa, että huuto täytti koko maailman. Oi Jumala, sinä laupias, onko kissani kuollut? Kuoliko hän nälkäisenä? Tulenko minä kuolemaan kuten hän?